Shalom, Revto. Alkamassa muu Raamattutunti numero 27. Herra puhuttelee ihmistä lausuen hänen nimensä 2 kertaa. Aloitetaan se lukemalla hebrean kielen isämän rukous. Avinu she bashamayim, yitkadesh shimcha, tavom malchutcha, ye'aser retzoncha kevashamayim ken ba'aretz, et lachem chokenu ten lanu hayom, uslah lanu al chataenu, כפי שסולחים גם אנחנו לחוטאים לנו, ואל תביאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מן הרע, כי לך הממלכה והקבורה והתפארת לעולמי עולמים, aamen. Niin, tänään adventtisunnuntai ja tuolla on adventtisunnuntai tervehdyksiäkin, mutta otetaan ne nyt tässä kohtaa pois. Avataan tuolta auki. Edellisellä tunnilla on kysytty kultaisesta leikkauksesta ja laitetaan siihen nyt ensin muutama sana, miten se nyt sitten mihinkin liittyykään lopulta. No katsotaan sitä ihan vaan semmoinen ajatus tuolta ja noin. Elikkä tuossa näytte nyt tuon kultaisen leikkauksen tämmöisen teoreettisen niin kuin systeemin. Eli se tarkoittaa sitä, että kun on niin kuin 2 pituutta tai lukua, ja lyhyemmän suhde pitempään on sama kuin näiden yhteinen suhde sitten tähän pitempään, niin se tulee noin 1,161 ja risat, siinä 161 ja 162 välillä se on. Mutta tämä on sellainen suhde, joka esiintyy luonnossa, ja ennen kaikkea se esiintyy ihmisten tekemissä rakennuksissa ja esiintyy matematiikassa myös. Ja se tarkoittaa sitä, että tällainen niin kuin suhteet, ne näyttää hyvältä. Esimerkiksi joku Pantheon tuolla Kreikassa tai pyramidit Egyptissä, ne on laskettu näiden suhteiden mukaisesti. Ja sallakerto esiintyy myös musiikissa. Ja nyt sitten kysytään, että löytyykö tällainen lukusysteemi Raamatusta, niin vastaus on, että en vielä tiedä. Sitä on vähän pikkusen niin kuin, joitakin kohtia vähän katselin, mutta ei vielä niin kuin saanut mätsäämään sitä kohdallensa. Mutta että tosiaan tällainen kultainen leikkaus on olemassa, joka on olemassa hyvin laaja-alainen ilmiö. Näin, mutta että en pysty siihen sanomaan enemmän. Sitten kun joku opettaa mulle sitten enemmän, niin sitten minä voin opettaa teille siitä. Okei. Mutta nyt mennään meidän varsinaiseen tämän aiheeseen. Eli oppitunnin aiheena Herra puhuttelee ihmistä lausuen hänen nimensä 2 kertaa. Raamatussa on 7 ihmistä, joita Herra puhuttelee mainiten heidän nimensä 2 kertaa. Abraham, Jaakob eli Israel, Mooses, Samuel, Martta, Simoni Pietari ja Sauli Paavali. Jos näitä muita ajattelee, Abraham, uskon isä. Hänen nimensä on niin valtava, että puolet maailman ihmisistä pitää itseään Abrahamin jälkeläisenä, vaikka mies oli vielä 90 lapseton. Jaakob eli Israel 12 kantaheimon isä. Mooses, ei tarvitse selittää. Samuel, vanhan testamentin profetoista suurimpia. Sitten on Martta yllättävässä seurassa. Ja Simoni Pietari, apostolista ensimmäinen, ja sitten Sauli Paavali, pakanoiden apostoli. Eli tässä on valtavan niin kuin, arvollinen joukko Raamatun henkilöitä. Mutta että Martta on tähän joukkoon otettu, niin se jotenkin se räjäyttää pankin tässä vaiheessa tuo Martta. Okei, hyvä. No niin, ja näin. Eli nämä kohdat esiintyy tuolla näkyy. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 22 Abraham, samassa kirjassa luku 46 Jaakob, toisessa Mooseksen kirjassa Mooses, ensimmäisessä Samuelin kirjassa Samuel, Luukkaan evankeliumista löytyy sekä Martta että Simon Pietari ja apostolien teosta sitten Sauli Paavali. No, tehdään tämmöinen simppeli kysymys. Montako kirjoittajaa, Raamatussa on noin 30 tunnettua kirjoittajaa, ja kaikista ei tiedetä, kaikista kirjoista ei ole mainintaa, että kuka sen on kirjoittanut. Mutta jos nyt ajatellaan tämmöistä, mitä Raamattu itse niistä kirjoista kertoo, että kuka sen on kirjoittanut, tai miten se, niin kuin selkeästi niin kuin siihen liittyy niihin kirjojen teksteihin, niin montako kirjoittajaa näillä 7 kohdalla on? Moniko Raamatun kirjoittaja on käyttänyt tätä Herran suusta, tallentanut sen ylös, Herran suusta lähtenyttä puhuttelua 2 kertaa?
Eli laskekaa, kuinka monta eri kirjoittajaa löytyy noille 7 Raamatun kohdalle. Vastatkaa sitten sinne vastausruutuun. Montako tulee. Joku laski kysymysmerkillä ja pääsi semmoiseen kysymykseen kohtaan, joka sanonko kohtaa, en ole sanonut vielä. Hyvä, nyt tulee, annetaan vähän aikaa tehdä miettiä ja laskea, montako kirjoittajaa on noilla kohdilla yhteensä. No se ei ollutkaan näköjään liian helppo, nimittäin vasta 4 on vastannut, mutta se 4 ei ole oikea vastaus. 4 ei ole oikea vastaus. Okei, no joo. Eli ensimmäinen Mooseksen kirja ja toinen Mooseksen kirja, Jeesus sanoi, että Mooses on kirjoittanut, ja Mooses on nyt keskeinen, toista Mooseksen kirjasta alkaen keskeinen aihe, ja lähdetään siitä liikkeelle, että Mooses on kirjoittanut. Tietenkin Mooseksen kuolema on sitten jo hänen kirjoinsa Joosuan kirjoittama, mutta Mooses on lähtökohtaisesti niiden kirjojen kirjoittaja, tai ehkä pikemminkin Joosua on kirjoittanut tuon Mooseksen sanelusta. No Mooses on kuitenkin noissa. Ensimmäisen Samuelin kirjan kirjoittaja ei tiedetä, mutta Luukkaan evankeliumi ja apostolin teot ovat saman Herran lääkäri Paavalin työtoverin Luukkaan kirjoittamia. 3 kirjoittajaa. Eli vain 3 kirjoittajaa näitä käyttää näitä Herran suusta tulleita sanoja 2 kertaan. No niin. No sitten mennään eteenpäin ja katsotaan, mitä täällä sanotaan. Eli tässä nyt on raamatukohdat ja sitten minne raamatukohtia vähän selitä. Ensimmäinen Mooseksen luku 22. Valtava kohta, se Akedat Itsak, Iisakin sitominen, eli Iisakin uhraaminen siellä vuorella, Moorian vuorella. Kun he ovat tulleet siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin, latoi sille halot, sitoi poikansa Iisakin ja pani hänet alttarille halkojen päälle. Abraham ojensi kätensä ja tarttui veitseen teurastaakseen poikansa. Silloin Herran enkeli huusi hänelle taivaasta sanoen, Abraham, Abraham. Hän vastasi, tässä olen. Niin hän sanoi, älä satuta kättesi poikaan, äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, kun et kieltänyt minulta ainoaa poikaasi. Niin Abraham nosti silmänsä ja huomasi takanansa pässin, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Abraham meni, otti pässin ja uhrasi sen polttouduksi poikansa sijasta. Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näkee. Niinpä vielä tänä päivänä sanotaan vuorella, missä Herra ilmestyy. Se Mooria on se Herra näkee. Herran näkemä vuori. No, tehdään nyt kysymys, toivon mukaan tulee vähän enemmän vastauksia, kun äsken tuli vain 5 vastausta, nyt yritetään saada teille vähän enemmän vastaajia siihen mahdollisesti. No, kuka vastaa, kuka ei ole pakko vastata. Kysymys kuuluu, millä nimellä me tunnemme tämän paikan myöhemmin, jossa Abraham oli Iisakia uhraamassa, mutta jossa hän sitten saikin sijaisuhrin. Esikuvana tietysti siitä, miten Kristus on meidän sijaisuhrimme. Mutta mikä paikka, millä nimellä me tunnemme tämän paikan myöhemmin Raamatussa tai historiassa? Mikä on tämä paikka? Mooria on se sen aikainen sana, minkä Herra sanoi Abrahamille, mene Moorian maahan, ja paikka, minkä 3 päivämatkan päähän paikkaa, minkä me sinulle näytän. Hyvä. Sieltä tulee oikeita vastauksia. Joku kirjoitti Öljymäki. Läheltä menee. Ei mene kauas, mutta ei ollut ihan Öljymäki. Ei ollut ihan Öljymäki, mutta Laakson toisella puolella. Hyvä. Öljyvuori ei ollut se Öljymäki, mutta oikeita vastauksia löytyy. Kaikkien tarkin vastaus Raamatun perusteella on temppelivuori. Nimittäin aikakirjoissa kerrotaan, että temppeli perustettiin sille paikalle, missä oli Moorian vuori. Eli se on temppelivuori. Ja sen temppelivuoren kupeessa saman kallion päällä on Golgata, eli paikka, jossa sitten se sijaisuhri oikeasti uhrattiin Iisakin ja kaikkien meidän puolesta. Eli jos vastasi temppelivuori tai Golgata tai Sionin vuorikin laajemmin kyllä kelpaa. Oikeastihan noin historiallisesti Sionin vuori on siinä vanhassa kaupungissa, Daavidin kaupungin niin kuin, länsipuolella, siellä lounaisnurkka, jos ajattelee Jerusalemin vanhaa kaupunkia, niin siellä se Sionin vuori on, siellä on se yläsali, Daavidin hautaus, ketkä ovat siellä päässeet Jerusalemissa käymään. Siinä on noin fyysisesti Sionin vuori, sillä paikkeilla. Mutta että se Sionin vuoren niin kuin nimitys on laajentunut myöhemmin tarkoittamaan temppelivuorta, ja temppelivuoren kautta koko temppelissä kokoontuvaa seurakuntaa, eli Israelin kansaa ja Jerusalemin kaupunkia.
Eli Sionin merkitys on laajentunut siitä yhdestä vuoresta, joka se alun perin ollut siinä, niin se on laajentunut sitten paljon, paljon laajemmalle merkityksessä. No joo, mutta joka tapauksessa Sionkin on ihan oikea vastaus, kyllä se temppelivuori näkökulma ja se Jerusalem siinä, kyllä se siihen kelpaa. Näin. Mutta jos käytte tänä päivänä, tai nyt tänä päivänä sinne pääsee, mutta sitten taas kun sinne Herrasen suo, että Israelin saadaan matkustaa Herrasen suokoa, että sota pian loppuu, niin sittenhän siellä voi tosiaan käydä ihan fyysisesti siellä Sionin vuorella yläsalissa, jota esitellään Jeesuksen ehtoollisasettelespaikkana ja Daavidin hauta sitten siinä samoilla paikoilla. No niin, sitten mennään eteenpäin. No niin, mutta sanotaan sen varmaan, että tämä on niin valtava kohta tässä tosiaan, että Golgatan ristin uhri on tässä niin väkevästi läsnä kuin voi olla. Näin, ja tuo vanhassa 33 kirkkoraamatussa puhutaan oinas-sanalla tuosta eläimestä, joka oli sarvistaan kiinni, ja se muistetaan, että sarvithan tarkoittaa voimaa, ja kun oli sarvistaan kiinni, se tarkoitti, että voima oli niin kuin tyhjentynyt, ei voinut käyttää voimaansa. Ja Kristus, hän tyhjensi itsensä, ei katsonut saaliksensa olla Jumala, joka hän itse oli, eikä näyttää voimaansa, vaan otti orjan muodon ja tuli samanlaiseksi olennaltaan kuin me, paitsi ilman syntiä. Niin se oinas-sana, joka siinä on, niin se ei ole oikea sille ail-sanalle, hebreankieliselle sanalle käännös, koska oinas tarkoittaa suomenkielessä kuohittua pässiä. Eli semmoista pässiä, joka on tehty lisääntymiskyvyttömäksi. Ja se on samalla tietysti sitten myös leikattu, tai millä se nyt onkaan sitten kuohittu se pässi, niin se oli myös uhrikelvoton eläin. Eli uhriksena ei saanut tuoda kuohittua, eli leikattua eläintä. Se pitää olla siinä mielessä ehyt ja terve, niin kuin Jeesus on ehyt ja terve, synnitön ennen kaikkea. Ja se sana, joka tässä kohtaa ehdottomasti on pässi, koska ei muuten sitä olisi voinut uhrata. Näin. Ja jos nyt haluaa sitä pässiä tarkentaa, pässiä on kahdenlaisia, on oinas ja on jäärä. Jäärä on sitten se leikkaamaton pässi ja siitä se tulee siihen jääräpää. Leikkaamaton pässi on jääräpää. Se on saanut siitä nimensäkin koko jääräpäisyys. Näin. Hyvä. No niin, mennään eteenpäin. Otetaan kohta 2. Jaakob eli Israel. Mennään jo ensimmäisen Mooseksen lukuun 46. Niin Israel lähti matkalle mukanaan kaikki, mitä hänellä oli. Kun hän saapui Beersebaan, uhrasi hän teurasuhreja isänsä Iisakin Jumalalle. Jumala puhui Israelin näyssä yöllä ja sanoi, Jaakob, Jaakob. Tämä vastasi, tässä olen. Niin hän sanoi, minä olen Jumala, sinun isäsi Jumala. Älä pelkää mennä Egyptiin, sillä minä teen sinut siellä suureksi kansaksi. Minä menen sinun kanssasi Egyptiin, ja minä myös johdataan sinut sieltä takaisin. Ja Joosefin käsi on sulkeva sinun silmäsi. Tämä oli niin valtava historian käänne, että Jumalan kansa, joka oli Abrahamin kautta laitettu asumaan sinne luvatulle maalle, siirretäänkin 400 vuodeksi reiluksikin pois 480 vuotta, mitä se aika oli, missä 12 sukupolvea kertaa 40 vuotta Israel oli Egyptissä. Nyt kun jotkut lukee näitä nykyisiä historiankirjoja, niin katsoo, että eihän siihen mahdu 480 vuotta oikein, niin kuin se ei tuntuisi, että se ei pidä paikkaansa Egyptin historian ja Raamatun historian yhteen lasken, että se olisi paljon lyhyempi se aika siinä. Tai toinen vaihtoehto on sitten, että Israel on tullut vasta 1200-luvulla Moosestunut sitten Egyptistä pois, kun oikeastaan on tullut 1400-luvulla. No se johtuu siitä, että Egyptin ajanlaskusta on poistettu reilut 200 vuotta, johtuen siitä, että se oli niin häpeällistä aikaa Egyptin historialle. Egypti oli niin suuressa alennustilassa, että ulkopuolelta tulleet henkilöt hallitsivat sitä. Ja tämä Joosefinkin hallintavalta siellä Faaraon rinnalla on osa tätä. Että sieltä muista maista, kansoista tulleet ihmiset nousivat Egyptin johtajiksi. Ja se oli niin häpeällistä egyptiläisille, että he eivät itse kyenneet omaa maatansa johtamaan, vaan tuli ulkopuolelta vahvemmat ja voimakkaat, jotka pitivät sillä valtaa. Niin ne historiakirjoista otettiin pois, se ajanjakso kokonaan. Ei puhuta semmoista, niin ikävä aika. Mehän tiedetään tämä historiankirjan uudelleen kirjoittaminen just tuossa itänaapurissa, minunkin isäni syntymäpaikka Viipuri, niin sehän on venäläisessä historiankirjoituksessa vanha venäläinen kaupunki.
Ei mainita mitään suomalaista, jotka oikeasti ovat olleet siellä, ties kuinka pitkä oikeasti se hallitseva joukko ja rakentaja ja ylläpitäjä ja valtiollisesti kaikki muuten kielen kautta, kulttuuria ja kauppa kaikki. On siellä paljon ollut saksalaisia, ruotsalaisia, toki myös venäläisiä, mutta suomalainen kaupunki ja se Viipuri on ollut ties kuinka kauan. No, mutta se on kirjoitettu uudestaan se historiasysteemi. Katoin tässä just Schindlerin lista-elokuvaa, ja siellä, vaikka nyt elokuva onkin, niin se hyvin konkreettisesti kertoo, mitä siellä kerrotaan, että 600 vuotta juutalaiset ovat täällä Krakovassa olleet niin kuin, asumassa ja täällä tehneet kauppaa ja rikastuneet ja menestyneet ja harjoittaneet kulttuuria ja kaikkea muuta. Nyt teemme tänä päivänä historiaa, pyyhimme sen 600 vuotta pois kokonaan. Tämän jälkeen sitä ei ole olemassakaan. Tapaamme kaikki juutalaiset. Ja se on just se, mitä tehdään uusi historiankirjoitus. Eli tunnustetaan se, että näin on ollut, mutta nyt tämä jälkeen ei ole. Nyt oppikirjat kirjoittaa uudestaan, juutalaisia ei ollutkaan eikä koskaan tule olemaankaan tällä alueella heidän uuden natsi-Saksan ideologian mukaan. No niin, eli tämä sama idea toimi myös Egyptissä, että oli niin häpeällinen aika, että tuota ei niin haluttu tuoda julki, ja siksi Egyptin ajanlaskusta puuttuu noin 250 vuotta suurin piirtein. Että sitä ei voi niitä nykyisiä historiankirjoja, Egyptin kirjoja suoraan laittaa Raamatun ja historiaa, koska sieltä Egyptin historia ei ole jo aikatauluja kohdallassa. No niin, tämä tuosta vaan, että näin, mutta se oli niin valtava jakso joka tapauksessa Israelille, että oltiin siellä Egyptissä, että siihen kohtaan tulee tämä kaksinkertainen Jaakob. Ja nimenomaan se, että Herra on sen nimenomaan nyt niin suunnitellut, että Israel sen Egyptiin menee. Mutta hän on myös suunnitellut sieltä pois tulemisen. Ja tämä on se, että kun Herra sallii meille koettelemuksia, niin hän on myös jo suunnitellut ja varannut meille tavan, miten hän tuo meidät niistä koettelemuksista ulos. Eli kun meistä tuntuu, että Jumala ei tiedä, ei näe, ei ymmärrä, hän on nyt varmaan nukkumassa, hän on varmaan hylännyt minut, hän ei varmaan oikeasti tiedä, mitä tässä elämässä tapahtuu, kun tämä on niin hirveätä, niin siinä kohtaa voimme muistaa se, että Egyptin olokin oli Herran suunnitelma, että hän tuo siihen kanssa myös sieltä ulos. Myös minun ja sinun elämässä, kun joudumme niihin syviin ja joskus niin syviä, että tuntuu, että ei valon vilkahdustakaan missään, niin hän on jo suunnitellut, hän on jo varannut sieltä pois pääsy. Mennään kolmanteen kohtaan, Mooses. Mooses kaitsi appensa Jetron Midianin papin lampaita. Kun hän kerran ajoi lampaita erämaan tuolle puolen, tuli hän Jumalan vuoren Horebin juurelle. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappuropensasta. Hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi? Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän Jumala hänelle pensasta ja sanoi, Mooses, Mooses. Hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. No ensinnäkin se on tuosta se, että tuo kolminkertainen Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala kertoo vain isästä, pojasta ja pyhästä hengestä myös. Tässä on yksi kohta tuossa voisi laittaa kaksoispiste oikeastaan tuohon näin. Ja eli tämähän voisi sanoa paljon yksinkertaisemmin. Minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Sen voisi sanoa sekä hebreaksi suoraan näin lyhyesti, ei olisi mitään estettä kieliopillisesti niin näin sanoa. Mutta tähän on haluttu tuoda se näin vahvasti esiin. Ja tähän sitten Jeesuskin viittaa, tulee myös toisessa kohtaa tuo sama lause sitten uudestaan tulee vastaan. Mutta Mooses, palava pensas. Rooman kirkkohan opettaa, että se palava pensas on Maria. Että hän oli synnitön, Maria synnitön ja sitten Mariaa palvotaan. Mutta me emme opeta Mariasta synnittömyyttä, me tunnustamme, että hän on ihan samanlainen ihminen kuin kaikki muutkin ihmiset, syntynyt miestä ja naisesta ja se syntiseen lihaan siinnyt. Ja se, että hänen sisässään sitten kasvaa synnitön ihminen, se olisi jo toinen juttu. Jeesus oli synnitön. Ja tuo palava pensas tarkoittaa Jeesusta, jossa siis on Jumalan pyhä henki, joka ei kuitenkaan polta häntä poroksi. Jos minussa ja sinussa olisi sovittamaton Jumala, jos meissä olisi Jumalan kirkkaus sellaisenaan, niin me palaisimme poroksi. Vanha kasku, katastrofi Ranuan eläinpuistossa, hirvi paloi poroksi. Niin me palaisimme poroksi, enkä tarkoita nyt sitä pohjoiseläintä, tunturipeuraa. Ja
Ja siksi kun Kristuksessa oli Jumalan kirkkaus ja pyhänkin täytenä, niin se saattoi olla hänessä vain siksi, että hän oli synnitön. Eli se tietysti ne pensaan oksat, jotka siellä on, ne kertoo Jeesuksen lihasta, ja se kirkkaus kertoo sitten hänen pyhästä hengestä, joka hänessä oli täytenä, erottamatta, sekoittamatta ja jakamatta. Ja se on siksi vain mahdollista, että Jeesus oli synnitön, että hänessä oli pyhä henki täytenä läsnä. Ja me tarvitsemme sovitetun pyhän hengen, jotta voisimme olla hänessä pyhässä hengessä. No niin, tuo kaksinkertainen sana Mooses, josta lähtee sitten liikkeelle nämä valtavat kohdat, juuri ne kohdat minä olen, josta me myös sitä aika pian sitten opetetaan, niin että hän tulee juuri näiden jakeiden jälkeen hyvin pian tässä. Ja Mooses oli valittu Israelin pelastaja, ja Mooseksen nimellä on 2 merkitystä. Kirjoittakaa vastausruutuun, lopetetaankin muuten varmaan tämä raamatun aika pian tähän, mutta että, mitkä on Mooseksen nimen 2 merkitystä? Toiseen viitataan jo Raamatussa, ja toinen on sitten on se, mikä tulee siitä hebrean kieliopin kautta mahdolliseksi rinnakkaiseksi merkitykseksi. Mitkä ovat Mooses nimen 2 merkitystä? Hyvä. Sieltä tulee, jos tietää toisenkin, niin se on hyvä. Jos on lukenut Raamattua tarkasti, niin toisen sieltä jo melkein kohta tietääkin. Hyvä. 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 Oikeita vastauksia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä. Masha juuri, josta Moshe hebreaksi tulee tarkoittaa nostaa ylös vedestä. Se on sisaruni tai serkkujuuri, mikäli Naasalle, tai pikkuserkku juuri lopulta nostaa ylös, mutta joka tapauksessa ylös nostamista se tarkoittaa. Ja se Moshe-muoto sananmukaisesti on jotakin tekevä, vedestä ylös nostava. Se tarkoittaa oikeasti esikuvallisesti Jeesusta, joka tarttuu Pietariin ja nostaa hänet ylös vedestä. Se tarkoittaa Jeesusta, joka tarttuu meihin kastevedessä ja nostaa meidät sieltä uuteen elämään, iankaikkiseen elämään taivaaseen. Se tarkoittaa Jeesusta, joka nostaa meidät sieltä lankeamuksen kuopasta, hautakuopasta ylös taivaaseen. Vedestä ylös nostava on sananmukainen merkitys Mooseksen nimellä. Ja siihen se prinsessa viittaakin, että anna hänelle Mooses, sillä vedestä minä hänet nostin. Ja vedestä hän on nostettu. Mutta sananmukaisesti se tarkoittaa hän, joka nostaa vedestä ja miestä vielä. Se ei ole siis se prinsessa siinä kieliopista mitenkään. Toinen näkökulma on se, että siellä voi olla se Jaasha juuri, joka on se Jeesuksen nimen, eli olla pelastettu juuri. Eli Mooseksen kakkosmerkitys on pelastaja, eli Moshia, eli Jeesus. Eli taas tullaan rakkaaseen vapahtajamme. Hän, joka nostaa vedestä, Kristus. Hän, joka pelastaa, Kristus. Mooseksen nimi se on hyvin vahvasti täynnä vapahtaja. Paikka, jossa seisot, on pyhä maa, ja se on tietenkin se Kristuksen risti siellä Kolkatalla, mikä on se pyhä paikka. Se on se juuri se viime kädessä sitten se tuli, joka osuu Jeesukseen, niin se tarkoittaa Kolkata-ristiä, jossa Jeesus sitten lopulta myös palaa poroksi. Hän tuhoutuu, koska siinä hänelle sallitaan se, että se Jumalan vihan liekki täytenä, kaikkia syntiä saatusta vastaan osuu Jeesukseen täytenä. Ja silloin tietysti ne suojat, jotka hänessä on, niin otetaan hetkeksi pois, että hän tuleekin oikeasti kuoleman kieliin ja kuolee. Ja se on se pyhä paikka, se Kolkata-risti viime kädessä, jossa sitten Jeesus on meidän puolestamme tuomittuna. Näin. No niin, tästä me jatketaan ensi kerralla ja laitetaan tuohon, että Raamattu tunti R ja tähän ja C. Ja niille, ketkä olette luokassa, niin jatketaan ohjelmaa eteenpäin. Niille taas, jotka olette tallenteella, niin toivotetaan oikein siunattua päivänjatkoa, missä kohtaa vuorokautta sitten elättekin.